moni piraattipuolueen ehdokas kannattaa perustuloa. Meillä on vaalisivuilla perustulojulkilausuma, jonka jokainen ehdokas on voinut allekirjoittaa, ja voitte sieltä käydä katselemassa, kuinka moni sen on allekirjoittanut. Perustulossahan on kyse siitä, että suuri osa nykyisestä sosiaaliturvan viidakosta korvattaisiin yhdellä kaikille kansalaisille kuukausittain maksettavalla perustulolla. Perustulon hyötyjä olisivat etenkin se, että se vähentäisi byrokratiaa. Ihmisten ei tarvitsisi juosta luukulta toiselle täyttämässä papereita, vaan he voisivat käyttää aikansa mielekkäämmin. Perustulo vähentäisi kannustinloukkuja, olisi aina kannattavaa tehdä työtä, kun työstä saadut rahat eivät hupenisi sitä mukaan, kun ne tulevat siihen, että sitten tukia vähennetään vastaavasti, niin kuin nyt käy. Perustulo siis auttaisi erityisesti sellaisten ihmisten asemaa, jotka käyvät töissä epäsäännöllisesti tai satunnaisia jaksoja tai joille tulee heidän ammattinsa luonteesta johtuen silloin tällöin tulopiikkejä. Tällaisia ryhmiä ovat esimerkiksi opiskelijat, luovan työntekijät, pienyrittäjät, urheilijat, tutkijat, freelancerit, erilaiset pätkätyöläiset. Ja heidän kaikki asemansa parantuisi perustulon myötä. Byrokratia vähenisi, kannustinloukut vähenisivät, ihmisten vapaus oma ajankäyttöönsä, rahan käyttöönsä lisääntyisi. Ehkä varten otettavin malli tällä hetkellä perustulosta on vihreillä, ja siinä erityisen tärkeää on se, että siitä ei valtiolle koituisi mitään valtavia lisäkustannuksia. Se olisi kustannustehokas ja jopa noin puolet kansalaisista saisi, jos se järjestelmä toteutettaisiin, niin saisi enemmän rahaa kuin mitä he nyt saavat tämän perustulon ansiosta. Eli kyse olisi huomattavan kansanosan hyödystä ilman, että se olisi keneltäkään pois.